Siinä ei ollut mitään. No, tuli hukaattua kuitenkin se pommista. Paketeilla vaan. Mä luulen, että sen toisen sovun ympäri voisi olla vielä. Kuitti sinne. Se niin hyvä osuma oli, että mä luulen, että olisi kyllä kuollut. Pull up! On noitten kolmen palavan ja sitten yhden palavan niin välissä. Mä näin kanssa jotain semmoista, mikä ei palannut. Mä en tiedä, onko se ei. Tuo on noin neljä savuttelua. Oli minun rakentani vähän ohi. Ne oli vissiin savurakentajasta. Sinne tuli white fosfori savut vedettyä sitten joutessa. Noin, nyt on SP-jako päällä. Siinä on mortari kaksi rekkaa. No se ihan kyyhkitakki asti. Sieltä on kyyhkitakki. Kuitti. Joo, mulla on SP kiinni. Jep. Mulla on SP kiinni nyt oikein kattaa ympäri hyökkää. Noitten kolmen savun ja sitten yhden välissä. Joo. On tasarakettia. Mistä se tulee? Joo. Tällä hetkellä mulla on suunta 090. Minä ajan vähän aikaa sinne ja käännyn siitä sitten siihen oikealle 90 astetta. Tulee siis... Mistä mä katon? Joo. Pohjoisesta suoraan etelään. Ja käännyn 90 nyt oikealle. Okei, okay, in. Hogwarts, copy 4-1. We're visual on confirmed enemy KIAs on that ridge line. We're in city hits on that west ridge line. Looks like the mortar group is bugging out. I like everything, Paul. Joo, käy apu vaan. Hei, mua apu jo. Joo, mulla oli trackierä sekaisin taas. En tiedä mistä, näkyy traitereet vaan ruudussa. En tiedä mistä. Hog 1, copy 4-1. A recon patrol has dropped green smoke in the trees, 300 meters east of the house, so that they won't see it bug out. Request 30 Mike running south to north, friendly 500 meters east. Get visual on target in a clear shot. Mä näen saavutus. Haluatko sen? Vai menet? Mulla sä kosti tirri, et mä en mitään, mulla ei mikään valoa auta tähän.
Ei, ei mikään ei rauta tätä. No, näyppää. Mitäspäin ne pyysi sen muistaa? Norttu Saltti vai? Vai Saltti Norttu? Oh. Hetki. Sano suuresta. Mitenpäin ne pyysi sen muistaa? Ei kuulu, kun mulla meni ton nyt ton Terrin kanssa leikkis. En tiedä mitä tää sekoilee nyt. Tänään ei toimi oikein hyvin. Altitude. Hog 1, copy 4-1. Our spotters report studious on that house. Repeat, studious. Stand by for next tasking. Joo, me nähtiin just tohon ulkokuvaan. Hetki, AFK. Hog 1, copy 4-1. Contact, enemy armored group approaching along the river 6 kilometers to our northeast. Zeus, T-55, BMP-2s observed. Coordinates as follows. November 4, 2, 3, 8, 1, 5, 0, break. Echo, 0, 4, 3, 3, 2, 8, 0. Niin takas. Joo, sieltä. Warning, autopilot. Joku uusi konvoi. Jaha, onko sulla vielä ordnance? Vielä näkyy olla vaikka mitä.
yksi CPU:n kyllä, mä haluan pari maverikkiä. Rakentajakin on vielä 8 pari. Minä en nyt nosta ilmaankaan edes, kun tää jossain vaiheessa restarttaan gamein sitten ja ton trackier. Joo. Se nyt meni jotenkin se kasketin. No jos jakso tottaa, niin mä koitan ottaa. Juu, minä tässä kahtelin. Jee, hyvin pomahti. Jees, jatkahan se, mulle tuli vessakeikka. Warning, autopilot.